Viime perjantaina kävin ystäväni Helin kanssa I Love Me-messuilla, jotka järjestetään kerran vuodessa Helsingin messukeskuksessa. I Love Me on kolmipäiväinen lifestyle- ja hyvinvointitapahtuma, ja yhdellä lipulla pääsee kokemaan 5 messut samalla kertaa. Messuilla on paljon näytteille asettajia, joten siellä saa helposti kulumaan koko päivän. Nyt näytän, mitä mulla tarttui mukaan messujen ensimmäisenä päivänä. Nämä Biokian marjatuotteet olivat mulle ihan uusi tuttavuus. Ostin 4 pussia suklaakuorrutettuja marjoja 10 €. Suklaamustikassa ei mustikan maku noussut esille, mutta valkosuklaapuolukassa maistui myös oikea puolukan maku ja siitä tulikin minun lempparini. Biokian tuotteisiin on käytetty vain puhtaita suomalaisia marjoja ja sieltä löytyy kuivattuja marjoja, suklaamarjoja, marjamehuja, pakastemarjoja ja marjajauheita, joita voi käyttää vaikka smoothieen. Dr. Hauskalta sain 2 vartalovoiden näytettä. Avonin pisteeltä sain kasvovoiden näytteen sekä Kenzon kukkaistuoksun. Plusterveyshammaslääkärien messuosastolta sai mukaansa hammastahnaa ja sieltä sai myös maksuttoman konsultaation hampaiden valkaisusta. Skaala, mutta tuossa ei ole niitä hampaiden sävyjä, että sitten ne sävyt vähän vaihtelee, mutta katsotaan minkä värinen se on. Täällä väriskaalalla tuohon. Olen miettinyt hampaiden valkaisua muutaman vuoden. Nyt minulle selvisi, että minun ei ehkä kannatakaan valkaista hampaita, koska vaalennustulos ei muuttuisi radikaalisti entisestä. 2-4 sävy alaspäin, niin sitten tästä se oli tuossa. Fazerin messuosastolta ostin Xylimaxin purkkaa, joita sai 3 pussia 6 €. Ostin tällaisen ryhtiremmin, joka muistuttaa pitämään hyvän asennon ja ryhdin, sekä duoboolin, joka toivottavasti auttaa minua pitämään rintarankani paremmassa kunnossa. Tämä duoball maksoi 20 €, ja tällä pystyi rullailemaan myös monia muitakin lihaksia. Kokeilin joskus laittaa 2 tennispalloa sukkaan, mutta tennispallot on liian pehmeitä, eikä ne anna samanlaista vastusta kuin tämä pallo, ja tämä on vähän suurempikin kuin tennispallot. Sain messuosastolla myös opastusta, miten tätä palloa tulisi käyttää oikein. Olen kokeillut joskus 2 erilaista ryhtiliiviä, mutta niissä oli ongelmana se, että ne vetivät hartioita taaksepäin ja painoivat ikävästi kainalon aluetta. Nämä tuntuivat päällä oikein miellyttäviltä, ja näiden tarkoitus ei ole vetää hartioita taaksepäin, vaan jos ryhti on hyvä, niin näitä ryhtiremmejä ei oikeastaan edes huomaa, vaan sitten kun ryhti lysähtää, niin hartiaremmit muistuttavat taas palauttamaan oikean ryhdin. Ostin ryhtiremmin mustan värisenä ja näiden oikea hinta oli 49 €, mutta messutarjouksena taisi olla 39. Tietenkin tuntuu miellyttävämmältä, mutta jos ei haittaa, niin ja sitä saa lähteä hieroon sit ihan molemmin puolin käsiin. Messuilla oli myös runsas tarjonta, erilaisia terveystuotteita ja maistiaisia sai lähes joka osastolta. Kuten tässä, tätä proteiinijäätelyä, joka maistui todella hyvältä. Messuilla on myös paljon asiasisältöä. Kuten esimerkiksi tässä, jossa kerrotaan urheilijoiden ja kuntoilijoiden kehonhuollosta. Tämä nuori nainen jaksoi vetää
6 tai 7 leuan vetoa ja multa ei onnistu yksikään. Fazerin uutuustuotteen maistajaisiin oli kerääntynyt pitkä jono, ja pakkohan sinne oli jono perälle mennä, ja onneksi jono liikkuikin eteenpäin tosi nopeasti. Sieltä ole hyvä, karpalaa mansikka. Kiitos. On lahjoittanut merkittävän osan omaisuudestaan konesäätiölle. Valion messuosastolla oli hauskan näköinen pöpölappra. Sinne sai käydä jättämässä näytteen omasta kämmenestä ja tulos analysoitiin laprassa. Voin vain kuvitella sitä pöpömäärää. Vuohelan herkku tarjosi gluteenittomaan pizzapohjaan tehtyä pizzaa, joka maistui tosi hyvältä. Tätä pizzataikinaa löytyy pakastealtaasta. Helin kanssa käytiin vielä kokeilemassa ihania hattuja. Tämä sininen hattu oli ihana, mutta harmi, ettei kamera tarkentanut. Helin päässä hattu kun hattu näytti todella hyvältä. Kiitos Heli seurasta ja kuvausavusta. 6 tunnin messupäivä alkaa jo tuntua jaloissa, joten oli mukava päästä kotiin maistelemaan herkkuja.